Tervetuloa tänne Harris Food Factoryn vaunulle Varkauden itsenäisyyden puistoon kaupungintalon juurelle. Me ollaan täällä koko kesä teitä varten tarjoilemassa herkullisia lähiruokia. Meillä ehdottomasti suosituin annos on tuo meidän haukipurgeri. Ja sitten toinen mitä meillä tykätään syödä on Harris Burger. Harris Food Factory valmistaa pääsääntöisesti järvikalasta kylmäsavustamalla muun muassa haukitartaria, kylmäsavuhaukea marinaadissa. Moikka! Deo Sama Kitchen on purjehtunut tänne Varkauteen Harris Food Factoryn vieraaksi ja tehdään kylmäsavulohileipä Harrin tapa. Eli tehdään tämmönen kalatahna tai tartar-tyyppinen. Leikataan hienoksi kaikki kamat. Meillä on tässä tää kylmäsavukirjolohi. Ja pannaan vähän punasipulia, vedetään kaikki suht hienoksi ja sekoitetaan crème freshin ja tuorejuuston kanssa. Maustetaan vähän tillillä, tsekataan, että tarviiko yhtään suolaa. Mutta tähän voi tosiaan sit käyttää muutakin yrttiä, ihan mielen mukaan. Mulla on valmiiksi sekoittanut tähän crème freshiin ja tuorejuustoon. Pannaan siitä tohon sideaineeksi niin sanotusti. Okei, se on aika pitkälti siinä. Tuonkin voi tehdä hyvissä ajoin vaikka tuntia ennen, pari tuntia ennen jääkaappiin, niin se saa vähän maustua ja vetäytyy, aina paremmin toimii. Okei, nyt käydään pyhimmän kimppuun, eli tähän Anopin tekemään ruisleipää. Tää on juureen tehty ja täys luomurukise. Sitten vähän paahdetaan näitä. Anopin ruikkarit on paahdettu. Pannaan vähän Järvikylän salattia, romainee, pikkasen tonne pohjalle. Okei, sit vaan pyöräytetään tästä genellit meidän kylmäsavumassasta ja laittaa tuohon leivälle. Tästä tulee huippuhyvä esimerkiksi alkuruoka kesäjuhliin. Tai sit menee ihan jonain tapashenkisenä omana välipala tyylisenä settinä. Noni, sit vaan samppanet auki ja kylmäsavuleipää suuhun. Loistavaa kesää kaikille ja oikein paljon tervetuloa viihtymään tänne meidän seuraan.